Täplis tietää, että se olisi punnituspäivä. Se on jo mennyt sinne kulhoon. Niin. Voi että meidän ihana täplis. Meidän ihana täplis. Kohta sä pääset sinne. Yritellään vaan kamerat ja vaakat. Niin, saa mennä. Se on vaan nyt sitten mäyris, joka siellä on. Kilo 200. Kilo 260. Mäyris. Sehän heitti ihan sinne pätkälle. Eikö sulla ole mitään aikomusta tulla pois sieltä? Kuolis kuule kaverin vuoro. Sun tarvitsee nyt kuule vaan tulla, niin pääsee seuraava kaveri. Kun yhtä aikaa ei oikein voi olla. No nyt pääsis. Seuraava kaveri. Onko se täplis? Mene vaan. No hyvä tyttö. Mene vaan, mene. Nyt on siellä täplis, kilo 313. Kyllä nämä kulkaa. Sellaisia ja sekin. Meinaa, että parkkeeraan tähän näin. Minähän parkkeeraan tähän. Tämä on niin mukava kulho. Voi että. Voi että. Ja Lea alkaa leikiksi mennä. Noin. Sitten kuvas me otetaan. Pikkinen ei ole ollut vielä. Ui. Pikkinen. Pikkisen vuori joku. Elähän nyt mäyri täplis. Täplis. Top. Nyt täytyy vähän malttaa. Et kaveri pääsee. Pikkinen. Pikkinen on 1400. Niin, Pikkinenkin tykkäisi siellä olla, niin ai että on, kyllä on mukavaa. Tämähän on niin mukavaa, niin. Sitten meillä olisi vielä pikku. Pea. Missäs Pea? Pea. Tykkääkö se Pea siitä, kun olisi tykkää? Ilo. 400. Kilo. Ei, nyt vähän aikaa. Pysyhän vähän aikaa. Ei, pian. Uusi yritys, kuule, ei oikein sen näkyy. No, tytöillä on nyt niin kivat leikit, niin Peakin haluaisi vaan sinne. Jukotaan pysyä. Tää ei oo nyt PA-juttu, tää kulhojuttu ollenkaan. Ei oo. Vähän aikaa, kun pysyt sinne, että saadaan. 1420. Mutta tytöt tykkää. Tää on ihan huippujuttu näitten tyttöjen. Joo, eli nyt on näiden
pikkukissujen 10 viikon punnitus. Tänään ne on just 10 viikkoa vanhoja. Ja tuota, nyt tää näyttää siltä, kun viime viikolla, viikko sitten ei ole punnittu. Mä en silloin keren. Elikkä viikolla 8 on edellisen kerran punnittu. Silloin täplis oli kilo 65, nyt se oli kilo 313. PA oli silloin kilo 130, nyt se oli kilo 420. Ja sitten mäyris oli kilo 30, nyt kilo 260. Elikkä mäyris on kevyin. Ja sitten toi pikkinen on ollut kilo 70, niin nyt se oli kilo 400. Se on melkein Artun kanssa samanpainoinen. Arttu, pikku Arttu vaan 20 grammaa painavampi. Mä pikkinen. Otetaan se vaaka sieltä pois ja siihen vaakaa tarvitsee. Voitte mennä siihen kulhoon kyllä. Noin. Sehän onkin mukava. Täällä mun matolla on pikkasen kissahiekkaa. Ne on ihan mahdottomia sen suhteen, että en mä ymmärrä, että minkälaista kissahiekkaa pitäisi olla, ettei se tulisi niiden tallukoiden mukana sieltä potasta. Mutta joo. Mä en nyt sitten tiedä, että vieläkö me punnitaan. Vähän meinasi, että 10 viikkoa olisi nyt saanut riittää. Että kyllä se nyt on nähty, että kuinka nämä kasvaa. Että hyvä kasvu on ollut ja ne on erittäin terakoita. Mihin työ kaikki nyt menitte? Kissi. No niin, joo, sieltä. No nyt te... Meneekö PA nyt sinne? Ei kelpaa. Täplis. Menehän täplis sinne kulhoon. Tykkäsi äsken. Nyt se on se paljon mukavampi se paperi, mikä teidän punnitukset on merkattu. No, sinne niin. Ai että, hyvä tyttö. Kyllä on, noi että se on ihana paikka. On ihana niin. Nyt sinne ei kyllä enää toista kaveria mahdu, on niin sen verran isoja varmaankin. Saataisiko me mahtumaan sinne kaveri sulle? Saataisiko? Tulisiko sieltä joku sisko, pikkusisko kaveriksi sulle sinne? Tulisiko? Minä oli äsken mukava. No niin, sieltä tulee. Mäyrisko tulee kaveriksi sulle sinne? Mahutteko te sinne? No mahutte. Mahutte vielä. Ei vähän ahdasta meinaa ollut. Joo, niin. Ai että se oma häntä on mukava. Niin, siitä on niin mukava leikki sen oma hännän kanssa. Saa. Jos täällä ulkopuolella tälleen enää, niin... Joo, tämähän olisikin hauska leikki. Se ei hoksaa sit. Ei, miksei sit saa kiinni? Miksei saa kiinni? Niin. Se on täällä puolella. Niin. Kaveri tuli sieltä. Pikkinen tuli. Niin. Täplis lukee tuloksia, punnitustuloksia. Jännä juttu tosiaan, niin tytöt tykkäs tästä kulhosta, mutta PA ei kyllä yhtään, se ei ollut se juttu. Mutta tämähän meni yllättävän hyvin nyt, kun ne noin hyvin
pysyy tuossa, kun ne tykkää olla tuossa kulhossa. Niin. Meikö sinäkin? Voi ei, mä täplis kävi ihan pötkölle ja kaveri kävi täpliksen päälle pötkölle ja siitä paperin päälle. No nyt on täplis siellä kulhossa taas. Ja no ei mene kaveria. Minkä yhdessä? No niin, mahtuu sinne. No hyvin mahtuu. Voi ei. Voiko sulosempaa olla? Niin. Se on vuoron perään siellä toinen alla ja toinen päällä. Vähän on pieni jo se kulho. On. Kohta te varmaan menee mukkelis makkelis. Niin, se on mäyris siellä. On, se on mäyris. Nyt se hoksas, että se jättää sieltä yläkautta. No niin, kyllä hoksasit. No niin. Siinä Miina juoksi edellä ja toi Pikkinen perässä. No nyt Pikkinen haluaa. Pikkinen tulla? Pikkinen kävi lukemaan siitä nyt punnitustuloksia. Siellä meni täplis ja Miina peräkana. Miinalla ja täpliksellä on nyt täällä rallatukset. Ai mitä Miina meinaa? Niin. No niin, taas tultiin lukemaan paperia. Nyt ei passaa jättää tohon, se on painaa hyvin nopein. No niin, nyt taas ollaan siellä pötkellä. Voi kun se kaveri jääntää mukava. Voi nyt kivenä kipata. Täplis menee ton mäyriksen ännän perässä. Voi ei. Se on se oma tai kaveri häntä. Ne on niin hyviä leluja. Miina on täällä vahdissa. Kukas nyt menee sitten? Ne on hassuja, kun ne hyppii. On. Mäyris tykkää siitä ja täplis. Joo. Tosiaan, niin katsotaan nyt sitten, että tää saattaa nyt olla viimeinen punnitus. Mutta kyllä mulla on näitä kissanpentuvideoita, niin mä niitä nyt sitten julkaisen sitten. Tulee ensi viikollakin jonkinlainen pentuvideo. Anne kyllä keksin kaikenlaista ja hauskaa niillä on kyllä ollut. Välillä erittäinkin hauskaa. Niin. No. Keksin. Sen on huomannut, että mitä suurempi epäsotku täällä
Eipä järjestys täällä punttihuoneessa on, niin sitä hauskempaa näillä on. Se on kyllä ihan saletti. Nytkin täällä on melkoinen sotku vielä sen puolapuitten asennuksen jäljiltä. Niin täällä on vähän tällainen hyrskymyrskyn tilanne. Mutta joo, näihin kuviin, ei muuta kuin moikka.